Hyvää iltaa, vähän YouTuben väki. No joo, mä oon taas vlogia tässä tekemähän. Tää on varmaan 4 yrityskevyttä. Ensimmäinen meni vähän puheelta pieleen ja 2 muuta niin on mennyt, kun tässä pihalla nyt teen vlogia tällä kertaa, niin sen takia, että tänne joku autoilija tuli ja ei kehtaa kuvata ketään. Kenenkään autoa ilman luppa, ettei tuu sanomista. Mutta tällä kertaa vlogiin mulla taas kuuluukin kyllä vähän niinku autoihin ja tällä kertaa myöskin moottoripyöriä, mopoiluihin, keväärikuskeja. Juttelin tuossa muutama moottoripyöriä ja keväärillä ajavan äijän kanssa ja nyt sitten aina hittoviikko, että autoilijat ajaa aina ihan niinku moottoripyörät tai kevääri leikkää 2-pyöräisen ihan taakse. Siis sille hyvä, että tuohon rekisterikilippeen osuu ja auton keula. Ja ihan sama homma, mä oon huomannut sen autolla ajaa, että tuo moottoripyöräilijällä on no oikeastaan moottoripyörä ylähän jättää väliin mopo iässä olevilla nuorilla miehillä ja tytöillä, niin on paha tapa ajaa ihan takaposkuriin kiinni. Tuntuu vähän sille, että eikö sitä autokoulussa opetettu, että jätetään se turvaväli, että ei ajeta ihan eellä menevän taakse, että se ei niinku, jos se sattuu, samalla tavallahan se voi moottoripyörä tai autokin, niin ihan samalla tavalla ne voi taaksepäin valua niin ja etupuskurissa tai niin kiinni ja sitten valitetaan, että no voi, että tuli jälki ja näin edespäin. Se on vaan oma hoiku on mennyt niin hirveen lähelle. Sama homma, mutta sekin, että otahan hetki, pitäisi ottaa tupakki. Sekin, että jalankulkijat, kun ne oppi, niin ei yhtään katso. Sama kuin jalankulkija polkupyöräilijä, niin sujuutta vaan suojatielle ja ei niinku mitään. Kyllä he autoilija väistää. Ei se aina voi nähdä autoilija. Varsinkin pimmeä aika ja ilman heijastimia ihmiset kulkee, niin ei niinku autoilija voi, ja eikä voi mopoilija eikä muukaan, niin ei se välttis näistä. Ja se, että myöskin, että kolmion takaa tullaan, niin joo, ei muuta kuin sujuutta eteen. Se nyt tuntuu, että eikö oikeesti ihmiset enää autokouluhan, niin käydäänkö siellä vaan huvikseen vai eikö siellä kuunnella? Kyllähän sitä hajavälissä sattuu joskus, että niinku töppäämään. Mutta tässä jotkut autot on seurannut, ne tekee vähän väliä. Samoin kuin se, että niinku kiilattaa eteen, kun toinen on niin aija, niin ei muuta kuin mun pitikin käyttää tossa niin hirveellä vauhdilla ja pieneen rakkoon kiilattaa, että varmasti kevetään käyttö, että voisi sitä vähän jarruttaa ja sitten mennä. Että miksi pitää ihan pieneen rakoon mennä. Ja myöskin nämä, että joo, minäpä tästä vähän kaista, minäpä käännyn tuonne, hups heijakkaa. Vilikkoa käytetään heille, hop, oho, käviköhän se vilikko, että ei voi vilikkua käyttää, että kaikki on autokoulussa kuitenkin meille opetettu, että miten liikenteessä ollaan. Tuosta tuli mieleen, uhan sanoin tuosta, että jalankulkijoiden suoraan pökäisee alle, että kun itse en ollut vielä heillä istui äitin kyydissä, että oli alaikäinen, niin tuossa kääntyi yksi pakettiauto meidän eellä ja 2 sitten loitotyttö, niin joo, semmonen isompi katu oli siinä, niin joo, mepä mennään, ei suojateita, ei mitään, niin mepä mennään äkkiä tästä yli. Niin joo, me lähden ajava, niin pakettiauto joutui tekemään hätäajoituksessa, meni ihan linkkuun. Ja just se auto pysähtyi ennen kuin ne jäi se toinen tytöistä alle kaatuu. Toinen niin tytöistä kaatuu sen pakettiauto eteen ja se just jarruttaa ennen kuin he jäi se tyttö alle. Että kun täällä tuulee. Ei. En minä halua. En mä halua zoomata.
No nyt. Niin mene, jäi alle he tyttö ja tuo. Ei onneksi, siellä oli liukas keli ja just olikohan he alkuun vai kevät talven, että peilikevät alla jäällä oli sekin tie. Niin hänellä niin voisi sanoa, että onneksi sillä miehellä, joka ajoi sitä pakettia, sillä oli tilannenopeus oikee ja se köyhi ennakoi ja vaan ennakoi, niin siitä huolimatta venäs kolahtaa. Että annattais voimaa ihmisellä niin miettiä, että itellä voin myöntää, että pitäis välillä itellä miettiä, että vois niin jättää pienemmän, vähän, ei siis pienemmän, vähän isomman hajuja on, ei ihan niin ajasta takana. Yleensä itellä tulee hajamielisyyksissä joskus ajaa liian lähellä, mutta kuitenkin kun pitäis koittaa, että ei ajas. Mutta joo, eipähän siinä. Minä lähden ole lämpimään auton sisälle, kun mä opeen palelemaan täällä, niin eipähän siinä, niin hyvät illanjatkot ja ei siinä. Katsellaan.